Mutta se ei käy, sillä mulla ei oo rahaa. Se ei käy, se ei käy, se ei käy, se ei käy, se ei kerta kaikkiaan käy. Niinpä niin. Elikkä nyt on semmonen tilanne, että kontinuoi tuosta mies. Mutta minä ammaan tän pelin. No niin, elikkä nyt lähdetään uudestaan sitten. PT2. Lähdetään yksinkertaisesti kokeilemaan ensimmäistä ovea. Pidetään hänkytelystä muun. Kahtokaa muuten. Pistyy narrow. Katsotaan tulla paskaksi kaikki. Tulee muuten ensimmäisellä kerralla ottaa näin viimeinen. Tässä saa olla päälle. Noin. Mennään tällä... Tää umpikuja, tää vasiri, eikö vaan ympyrejä. Tulee ollenkaan. Miksi on vahva jätkä, ottaa vaan ove ikkunasta kiinni, ei kun kiveestä. Of August 1839. I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault! Why did he have to go in there? Don't go into burning houses. He should have known better. Is he safe? Well, it's for his own good. Soon we'll be ready. Let there be enough time. Hey, you! Stop! Ei vittu. Sä pelaamaan hetkeksi. Joo, voi ihan mitä vähän. No niin, Estradille saapuu taas Pasi. Haluu täytyy. Mä laitan 3D-lasit päähän tästä. Kone. Joo, kyllä mä tiedän mitä tässä pitää tehdä. Ämpäri laitaa toisen päälle. Laatikko pois päälle, sitten laitetaan ämpäri toisen päälle, sitten tulee ämpäri. Kato, kattokaa. Ei vittu. Anteeksi, että vähän niin kännissä. Ei. Ärrästä se muuten. Joo, mä muistan. Pyörittää sitä. Mikä sillä on? Kato. Kato! Kato, poika. Se ei putkaa. Päästään peliin. Mikä putkaa? Inventori. Ilme vitun. Mikä helvetti tää? Eski. Ei. Inventori. Ei oo mitään kulmaa. Voisi senkin ottaa, mutta ei saatana ota sitä. No mikä se siinä on? Thank you.
Ha, tossa. Kato, poika. Saatana. Mä en nää mitään. Porukkaa. Käs. Joo. Tehän oikein, hei! Ei helvetti! Tää tullaa siel! Vittu, mulla on kiire, se on ihan oikein! En tiiä! Kui helvetti! Vitun ovi auki! En tiedä! Mitäs käy? Mitä seinä seinä? Saatana mätisäkki tuu tänne. Missä? Toisella. Ai sä olit täällä, no niin! Ovi kiinni, ui helvetti saatana! Joo mä meen. En minä kyllä lähde enää tähän peliin mukaan. En kyllä lähde enää peliin mukaan, mä lähden vittuun. Ovi vittu auki, ovi vittu kiinni. Ei helvetti, tää oli umpi vitun kujaa. Ui helvetti. Ovi vittu kiinni. Noin. Ollaan hiljaa. Tinder. Tinder. Saatana homo. Päätä haluaa, saatana ottaa. Missä se vesti? Tuolla. Näin. Okei, no niin. Vitu hyvä homma. Oho, no niin, kyykkynurkka. Älä lyö, isä älä lyö. Ai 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 ai. Ämpäri. Ei vittu, nyt lähti henki! Ei tiii! Vittu, saatana, ei! Ovi Oota! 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 Voi helvetti! Voi helvetti! Mitä se on tapahtunut? Ai vittu! Vittyä! No niin. Tiedä mitä se posi täällä tuo mutta lähdetään myöhemmin tutkimaan. Storage. Siellä käytiin. Kiva et sä tutki. Sieltä mistä mä heräsin! Ei hirvitä tai mitään. Ei siinä. Tänne ei tule mitään ääniä. Rähässiä.
Tää vaan leijuu ilmassa sitten täällä yhtään mustalla liikaa. Pysyskö siinä? Pysy! Oho. Oho. Se saatana kävi tuossa. Tarkoittaa, että se justiin kävi, koska tuo morson pitäisi tulla tässä vaiheessa. Tää tästä äkkiä tommonen... Ja vittu mennään! Mä en oikein muuten jäänyt kahtoon, mitä sitten vaan. Oho, oho. Hyppäkö! Sillä oli noloa. Ei vankilat, se lähetetty ja ei sinä mitään. Seuraavaksi lähdetään kokeilemaan tämmöstä. Jesse! Ei vaan haiteilu. Se... Meikä voi kokeilla vähän monta. Mitä tää kokeile on? Aa, odotus. Tee. Drink. Well, that too. But mostly to run different machines. Ah, like water mills. What? Toisella on mitään kyllä
Do you see, Daniel? It has yielded some peace. Yes. Let's. Wet. Se ei muuten oikeesti löytynyt täältä mistään. Taas jopa siinä, koska mä... Tää työ on tullut. Tämä. Näin poka päästäänkin huipulle. Ekaa purataan sun aivoja. Nyt purataan tällä. I hear you breathing down. Do you hear me? Have you changed your mind? Missä koski patala? Mikä poika on rollas? Hyvä morsa. Jos nuo pojat ei lasku sitä vettä, kyllä minä lasken. Täh! Kyllä minä lasken sen. Jos mä en lasken, niin sitten pitää juosta. Siis tää on kyllä paskin viimeisenä kääntäkin, kun sinun noin pitkä vätkä vesillä. Vittu perään sinä juokset, helvet! Minä portasi alailla! Sano, satu. Vittu kyllä sieltä pääs, satana. Niin kun tää oli, kun tää siitä rinnatuksi. Entä siis tää? Nyt otetaan. Pistellaan sitä kaasua, mutta mehän käytiin kirkkaan sarjuun. Hyvää! No niin. Tää oli se ensimmäinen paikka, missä mä näin miekkomorsu aikoina. Ja se on peikki, mä muistan sen. Mä aikoina aina piiloutin sen, kun mä viilin. Tää oli ihan ensimmäinen paikka, missä mä oon kelaatunut. Nyt mulla on nyt yritetään laulaa. If you wanna have a good time, I'm gonna stop you now. Ei vielä tullut. Ei tullut vielä. Sienin kasten vielä viettää aikaan kuvattuja. Don't stop me from having a good time. Kappaa. Pystyy. Tuo. Mutta... Tuo oli ihan riskialista kokeilla. Eiköhän oota ensi jaksoa. Eiköhän tässä ole tarpeeksi jo tällekkäille hommia. Kiitos ja katsotaan kolmasosassa. Kiitän. Allu kuitti.